No niin. Nyt ollaan niin, että lavalle tulee koko festareiden niin kuin nuorimmat esiintyjät. Jos tästä kyselin, niin taitaa vuodenikäiset olla pienimmässä Ottosten perilliset ryhmässä, jotka saapuvat lavalle. Jona vuosina heillä on ollut kyllä ihan vauvojakin, mutta katsotaan, jos olette ensi kesänä olisi sitten taas vauvoja. Ai, no niin. Harmi. Tehän näkee sitten jotain kauniita unia sitten kansankarsissa. Elikkä aplodeen. Saatte nämä Ottosten perilliset. Paistaa, ei kysy
Yeah.
No niin, tässä on siis esiintymässä Ottosten perilliset ja tässä on ne pienemmät perilliset, jotka vielä suurimmaksi osaksi on siellä äidin tai iskän kanssa lavalla. Ja tosiaan nuorimmainen taisi lupahtaa, mutta aika pientä väkeä siellä oli siitä. Seuraavaksi tulee sitten Ottosten perillisistä vähän ne isommat lapset jo. Siellä on osa alle kouluikäisiä, osa alle kouluikäisiä vielä. Ja me ollaan jälleen tänä kesänä kokoonnuttu tänne ympäri Eurooppaa, että nyt taitaa olla Sveitsistä ja Espanjasta kauimmaiset lapset esiintymässä. Mutta ihan mahtavaa, että joka kesä saadaan juttu kasaan. Ja isommat jatkaa suutarin pajaa. Tiedän, kengän kautta
Yo.
Sano, sano, toden. Aluksi keilutellaan ja sitten
kritiikään. Te voitte vähän katsoa, jotka on kertaistunut tätä mallia sitten ihan aikuisessa. Thank you.